Niinhän tässä pääsi vaan käymään, että kesä tuli, oli ja meni. Tänäkin vuonna. Tätä videota kuvatessa mie tosin oon vielä kesälomalla, koska yliopistot alkaa vasta varsin myöhään. Oulussa tänä vuonna 28. päivä. Ja täytyy kyllä ihan rehellisyyden nimessä sanoa, että se on aivan hiton myöhään. Silloin kun mä olin peruskoulussa, niin kesäloma tuntui aina aivan liian lyhyeltä. Ja nyt kun mä oon ollut käytännössä maaliskuun lopusta asti vapaalla, niin tää tuntuu aivan tolokuttoman pitkältä. Tietenkin jos mä olisin opiskellut, niin se olisi varmaan vähän eri asia, mutta nyt kyllä tuntuu sille, että koulut olisi saanut alkaa jo silloin, kun ne ovat ennenkin alkaneet. Nyt viimeisenä lomapäivinä mie päätin tulla tänne mökille, ihan koska tää on ollut aina kyllä semmonen paikka, jossa saa rentoutua. Meillä tosiaan on perhemökki, ja se on täällä Savossa päin, en sen tarkemmin kehtaa sanoa missä, mutta pääsee kuulemaan paikallista murretta, joka on aivan mielettömän ihanan kuulosta. Oli Suomen murteista mitä mieltä, niin mie kyllä henkilökohtaisesti tykkään, ja Savon murre on vuon niin älyttömän siistin kuulosta, että sitä jaksaa kyllä kuunnella päivätolkulla. Sinänsä täällä mökillä olo on aina vähän hupasaa, kun tänne tulee rauhoittumaan, mutta tänäänkin mä oon siis poiminut viinimarjoja, ja niitä olisi tässä vielä useamman pensaan verran poimittamana. Sen lisäksi mä oon tänään kerennyt poimimaan omenoita, kanttarelleja ja leikkasin nurmikon, eli ihan vauhdikas päivä. Nyt, koska tää on todennäköisesti viimeinen opiskelijaelämää jakso, joka tulee tässä kesän loman aikana, niin mä yritän tässä videossa vähän riikäpätä, tiivistää, mikä on paras verbi sille. Kuitenkin niitä asioita, joita minä olen tässä kesän aikana tehnyt. Ja toisin kuin opiskelijaelämää jaksot yleensä, niin tämä hyvin todennäköisesti tulee olemaan semmoinen, että minä kuvaan tämän useamman päivän aikana. Nämähän on tähän mennessä ollut vähän semmoisia päivän rutistuksia, mutta mä vaihan varmaan enemmän semmoiseen formaattiin, että nauhoitan pikkupätkiä silloin tällöin ja sitten pistän ne purkkiin jonkun ajan jälkeen. No ihan ensimmäisenä asiana tässä kesän aikana tätä kämppää on tullut laitettua aika paljon. Yksittäisenä isoimpana näkyvimpänä muutoksena mulla on tullut vihdoin kirjahylly tänne kämppään. Ja tässä kirjahyllyssä on kauhean kätevää se, että mä tein tähän oikeasti tämmösen mielestäni mukamas hienon lajittelusysteemin. Mä oon tosiaan järjestellyt nämä kirjat vähän samaan tyyliin kuin kirjastossa olisi, että löytyy tosiaan kirjailijan sukunimen mukaan aakkosjärjestyksessä kaikki teokset. Ylähyllyssä on kaunokirjallisuutta, joka jatkuu sinun egyptiläisen verran tuonne kakkoshyllylle, koska se ei mahtunut tuonne. Ja sitten tästä kakkoshyllyltä alkaa kaikki tämmöiset oppikirjat. Siinä on tosiaan luokiteltu siten, että ensiksi on kieltä käsittelevät jutut, ja sitten on historia, koska mulla ei tällä hetkellä ole vielä muita kirjoja. Ja sitten täällä ihan alahyllyllä on random muita kirjoja, joille mä en keksinyt mitään paikkaa. Ja sitten siellä möllyttää myös yksinen Nintendo Switch, joka on ollut aika vähällä käytöllä. Tai no okei, mä oon pelannut Tears of the Kingdomia ihan törkeän paljon. Ja sitten tää mun kirjahylly on itse asiassa vielä lajiteltu tänne taulukkolaskentaohjelmaan tälleen siististi, että jos mulla tulee lisää kirjoja, niin mä pystyn vaan yksinkertaisesti uudelleen järjestelemään oikean aakkosjärjestykseen nuo kaikki. Toi taulukkolaskentahan ei tosiaan ole ehkä kaikkein paras tapa järjestellä noita kirjoja, ja mä oon ajatellut, että mä koodaisin mulle jonkun virtuaalikirjahyllyohjelman, mutta se on vielä pikkusen vaiheessa, niin tuolla taulukolla mennään toistaiseksi. Sitten tähän mun tietokone-setupiin on vihdoin, viimeinkin ilmestynyt kakkosnäyttö. Tää on ihan älyttömän ihanaa, että pystyy jakamaan työskennellessä kaikki ikkunat kahdelle näytölle, koska etenkin striimatessa niitä ikkunoita on yhtä aikaa liikaa auki. Mä käytin ihan järjettömän määrän aikaa tämän kakkosnäytön käyntiin saamiseen, mutta nyt se vihdoin ja viimein toimii. Ja sitten tämän koneen kohtalo oli itse asiassa vähän toisenlainen kuin mä aluksi ajattelin. Mä siinä jossain opiskelijaelämää vlogissa puhuin siitä, että tää pitäisi puhdistaa. Enpä puhdistanut. Mutta sen sijaan tää sai ihan järjettömän ison muistipäivityksen. Nyt tulee vähän teknisiä termejä, mutta tässä on nyt tosiaan kaksi kappaletta tämmösiä 4 teran eli 4000 gigan kokoisia kovalevyjä. Ja tää kone toimii nykyään tiedostopalvelimena. En oo tällä videolla menossa tuon homman yksityiskohtiin, siitä saattaa olla myöhemminkin tulossa jotain lisäsettiä, mutta näin yleiskielellä ja tosi tiiviisti sanottuna, tuolle tietokoneelle pystyy pääsemään käsiksi miltä tahansa laitteelta, ja sitten mä pystyn laitteelta toiselle siirtämään tiedostoja, kuten esimerkiksi isoja videoita tai vaikka valokuvia.
Se on erityisen kätevää silloin, jos joku random ukko Porvoosta, kuka semmonen olisi, niin haluaa lähettää videoita vaikka tuonne mun koneelle ja toisten pitää sitten päästä käsiksi niihin. Siinä tulikin äsken kyllä semmonen aasin sieltä tätä luolastokanavaa kohden, että alta pois. Mutta tosiaan me saatiin luolastoon tässä kesän aikana julkaistua arvostelu Zelda Tears of the Kingdomista, ja tää on tosiaan meikän käsikirjoittama. Tuonne kanavalle on tulossa lisää settiä, ja yksi pääsyy tuon palvelintiedostokoneen tekemiseksi oli se, että me saadaan luolastotiimin välillä helposti jaettua tavaraa. Ja sitten aivan yleisenä seikkana kesällä tuli otettua rennosti. Meikäläinen luki muun muassa lempinimisen kirjan, koska kirjallisuuden opiskelijakin omalla tavallaan olen, niin tähän voisi ottaa tämmöisen Larin kirjavinkkauksen. Jos kaipaatte hieman haastavan lukuisempaa kaunokirjallista teosta, ei kuitenkaan mitään mahdotonta, mutta semmoista, joka on kirjoitustyyliltään hyvin erilainen kuin mihin olette mahdollisesti tottuneet, niin voin kyllä lempiteosta suositella. Kyseinen kirja on tosiaan nykyään äidinkielen opettajana toimivan naisen, jonka nimeä en muista enää, niin kirjoittama. Ja tämä lempiteos kertoo tosiaankin tällaisesta Lapin sodan aikaisesta perhedraamasta. Kirjassa tätä draamaa käsitellään kolmen eri henkilön näkökulmasta ja katsoja. Joo, kyllä mä katson aina kirjoja. Lukija saa tosiaan hyvin vapaasti luoda omat tulkintansa ja mielikuvansa tästä, koska tämä kirja ei ihan kauheasti selitä tai alleviivaa asioita. Suosittelen sen lukemista. Fiksuna kaverinahan mä olisin tietysti voinut myös pistää sen kirjan näytille tähän, mutta mä oon palauttanut sen kirjastoon ja unohdin ottaa kuvia siitä kannesta, joten mä voin editoida vaikka jonkun järkyttävän kansikuvan Googlesta tähän, mutta sen teoksen lukemista suosittelen. Pistäkäähän omat kirjavinkkinne tuonne videon kommenttikenttään. Sitten me on myös käynyt aikamoista aivoriihtä itteni kanssa vähän mun kanavahommista. Se on nyt enemmän sääntö kuin poikkeus, että joka ikisellä vlogivideolla ja varmaan muullakin videolla mun täytyy vähän höpistä mun kanavan tilasta. Mutta tää opiskelijaelämää sarja on ollut omalle kohdalleni tosi mielenkiintoinen, koska vaikka mä oon itse tehnyt tänne alusta asti niin kuin suunnitellut ja miettinyt kaikki toteutukset, niin mä oon siltikin ollut aina koko ajan silleen pikkusen epävarma, että mikä tämän sarjan niin kuin varsinainen pointti on. Mutta mä oon tullut nyt siihen tulokseen, että mä tahon tässä sarjassa nyt siis ensiksi antaa omia vinkkejäni opiskelijaelämään, mutta sitten toisaalta myös dokumentoida tätä omaa niin kuin opiskelijaelämää matkaani ja vähän käydä niitä isoimpia juttuja läpi, että mitä mä oon oppinut, miltä musta tietyt asiat tuntuu ja muuta vastaavaa. Joten hyvin henkilökohtaisia juttuja voi tietyissä määrin olla luvassa. Nyt en kyllä ole mitään semmoista isoa massiivista paljastusta tähän videolle keksinyt, mutta varautukaa siis siihen, että omia mielipiteitäni tulen aika rohkeastikin joistakin asioista esittämään. Ja pitäähän sekin vielä sanoa, että tosiaan näitä videosettejä on aika pitkälle suunnitellut. Siitä voi tosiaan vähän spoilers miettiä, että mistähän pelistä olisi mahdollisesti läpipeluita tulossa. Ja sitten mä oon alkanut tekemään tämmöstä videoidealistaa. En tiedä noiden tosiaan toteutuksesta tuleeko ikinä tapahtumaan, mutta jos teillä on just semmoisia yksittäisiä videoaiheita, joista tahtoisitte nähdä multa videon, niin ei muuta kuin kommenttikenttään tulemaan, ja mä hyvällä tuudella lisäilen sen tänne. Tässä ei muuten ole mun kaikki pelaulut, joita on miettinyt, mutta tämä mä oon tälleen jo suunnitellut vähän pidemmälle. Mutta siinä oli oikeastaan koostetusti meidän kesä. Aika paljon kaikkea, paljon ei varmasti sanomatta, mutta tuossa on nyt ne oleellisimmat asiat, jotka te ansaitsette tietää siellä näytteen toisella puolella. Pistäkäähän jälleen palautetta tulemaan, mitä tahansa kommentteja haluatte laittaa, se tulee luetuksi. Jos kommentissa on kysymyksiä, meikä kyllä reagoi niihin. Tästä eteenpäin nämä opiskelijaelämävideot tulee olemaan hyvin todennäköisesti vielä enemmän niin kuin opiskelijayhteisöelämäorientoituneita, koska mulla alkaa opinnot tässä aivan justiinsa. Mutta kiitoksia seurastanne. Näkyillään tulevan sisällön parissa ja sinne saakka se olisi mukullista vaan, että morjens!